Tervetuloa Suomen eteläisimmälle tunturille ja Isosyöte Bike Parkkiin. Edellisessä jaksossa kiersin tämän tunturin ympäri sähköpyörällä ja tänään tutustumme sen rinteisiin. Isosyöte sijaitsee Pudasjärvellä runsaan 8 tunnin ajomatkan päässä Helsingistä. Isosyötteen Bike Park on nyt auki 3. kesää. Tänään ollaan Isosyötteellä ja Bike Parkkiin suuntaamassa. Mulla on mukana 2 Mikkoa. Kertokaa sä äijät itsestänne jotain. No, Mikko 4. kesää pyörällä ja fiilistelen kovasti päästään mäkeen. Siinä hyvin lyhyesti miehet. Sen lisäksi sä oot aika montaa juttua pyörittämässä täällä Isosyötteellä, eiks niin? No joo, virallinen titteli vissiin operatiivinen johtaja, hotelli sekä hiihtokeskus. Kyllä. Niin vähän päälle katsomassa, miten tää kesätoiminta nyt varsinkin menee. Toki katsojille enemmän kuin se, että saa tehdä vähän aikaa pyöräillä. Mitäs sun? No kai mäkin sitten pyöräily oon. Joo, Mikko kanssa ja 4. kesää tässä pyöräily. Ja sitten talvet tuossa rinnepäällikön pestiä hoitelee ja sitten kaikkea mitä tuolla meillä ulkona tapahtuu hiihtokeskuksella. Niistä puolesta sitten vastailen. Niin. Kesällä koetaan tehdä vähän rahaa keskukselle, että saadaan tälleen harrastaa kesää täällä pyörähommaa. Se on oikein. Mennään katsomaan mitä mäestä löytyy. Jes vaan. Mäkeen pyöräilijät täällä nostaa leppoisa ankkurihissi, eikä nousulatu ole jyrkkä taikka töyssyinen, eli paikka soveltuu tältä osin aloittelijalle hyvin. Tää reitti. Wop. Tässä ajettava vihreä, pääreittinimeä kantava rata on hauska hurvittelu, josta on hyvä aloittaa. Maa-aines täällä on ollut pehmeää, se tarkoittaa, että osaan bermeistä on pitänyt sekoittaa soraa joukkoon rakentamisen yhteydessä. Bermeissä on mukavasti pitoa, mutta trail crewlle riittää puuhaa, kun bermeistä irroneita kiviä on hyvä käydä siivoamassa pois radoilta. Tässä kohtaa valitsee radasta vasemman puolen, pääsee suoraan mainiolle hyppyrilinjalle. Me jatkamme kuitenkin lämmittelylaskun loppuun päälinjalla pysyen. Jos muuten haluat nähdä jokaisen radan alusta loppuun ilman höpinöitä, pistä minun kakkoskanava eli pelkkää alamäkeä Raw seurantaan. Päälinjan lopussa voi valita joko bermejä tai liudan pieniä pöytähyppyreitä. Me valitsimme pöytähyppyrit. Ei väli. Ei ole väli. Käydään hyppää. No on pehmeät joo.
mennäänkö possujunana? Mennään. Seuraavaksi ajettavaksi otimme aivan huiman hauskan radan nimeltä Ykkönen. Aivan tämän radan viereen on rakentumassa todella hienon näköinen Trailit Oyn rakentama uusi rata. Se rata oli kuitenkin vielä vaarallisen pehmeä, emmekä saaneet lupaa sitä testata. Rata saattaa kuitenkin olla jo auki, kun tämä video julkaistaan. Wow. Oikein todella hauska reitti. Full pullia eli tölväs DH-laini ja perää hyppylinjaa eli syötelainia. On kyllä melkoista luksusta se hyppylinja. Ei oo paljon Suomessa tarjolla sen pituisia hyppylinjoja. Syötelinjalle eli isosyötteen hyppylinjalle pääsee tosiaan useampaa reittiä. Me valitsimme tölväksen eli rehellisen DH-pätkän. Aha. Tällä pätkällä reittivalintoja on varmasti yhtä monta kuin noin kuskejakin. Siinä oli hyvä pätkä tarkistaa, ettei oo mutterit löysällä pyörästä. Yes. Sitten suoraan syötelinjalle, jollaisea ei montaa Suomesta löydy. 2 droppia ja 10 hyppyä tai tuplaa nätisti peräkkäin. Ja hypyt juuri riittävän isoja, että pyörä mahtuu kokonaan lipille, ja toisaalta riittävän pieniä, että aloitteleva voi jättää ne lyhyeksi ongelmiin. Woo!
Ai vitsi, toi on hauska. Törkeä hauska. Miten vauhti? Se oli just jees. Suomen bikeparkeissa on aivan liian vähän paikkoja, missä turvallisesti kehittää hyppimistään. Syötelinjatyyppinen hyppyrisetti saisi löytyä jokaisesta bikeparkista. Seuraavaksi otimme ajoon vähän raffimman pätkän nimeltä Kaahain. Tölväs ja Kaahain ratojen nimillä on hauska historia. Joku Trail Crewsta oli löytänyt isosyötteen vanhan rinnekartan jostain 80-luvulta ja siellä näiden ratojen kohdalla olleiden rinteiden nimet olivat Tölväs ja Kaahain. Mikä se on nimeltään? Tää on Chakaban. Chakaban. Chakaban tulee siitä, että sen on linjannut meidän Jukka ja meillä oli uusseelantilainen parkmanager, hänen esimies. Se on sanonut Jukka, vaan sanoi Chaka. Okei. Chaka, niin Chaka. se jotenkin No niin. osui ihan hyvin Chakaban. Se oli hyvä. Jes, ei muuta kuin perään. Otetaan loppuun vielä yksi isosyötteen monesta enduropätkästä. Tämä oli todella hauska pätkä ajaa myös DH-pyörällä. Sillä lailla. Sulla piti olla ne hyvät linjat. Sulla piti olla ne hyvät linjat tiedossa.
Se oli siisti pätkä. No. Vitsi. Se on todella upea pätkä kyllä. Todella hyvä. Alright, Täällä on ehkä 20 lämmintä. Tuntuu 30, kuten säätiedotus sanoisi, koska kosteus on suunnilleen 100 pinnaa. Just valitettiin tuossa vikalla hyppylinjalla, että molemmilla valuu hikeä silmiin tuosta silmäkulmista. Mut nostan hattua. Kiitoksia ensinnäkin erinomaisesta paikan esittelystä, mutta nostan hattua, mitä te olette 3 vuodessa tai 3 kesästä tänne rakentanut. Tänne kannattaa raahautua kauempaakin, mutta tässä oli isosyötteen esittely. Jos katsoit tänne asti, pistä peukkuu vielä videolle. Ota kanava seurantaa, jos se ei oo jo. Muuten niin nähdään ensi kerralla.